jos tämän olisin tiennyt, niin ehkä näitäkin asioita olisi miettinyt vähän tarkemmin ja miettinyt ehkä sun valmistajakin sen perusteella, että näitä tämmöisiä ylimääräisiä riskejä ei olisi ja saisi keuhkoembolia 38-vuotiaana. Meillä oli tämmöinen tyttöjen reissu Thaimaaseen tuossa tammikuun alussa, ihan viikon reissu krabille. Otettiin rennosti ja oli oikein mukava reissu, mutta ehkä Thaimaan reissun huono puoli on se jetlagki, nämä aikaerorasitukset ja kamalan pitkät lennot. Paluulento oli itse asiassa 11 tuntia 20 minuuttia, plus mitä tietysti kentällä odotettiin ja matkalaukkuja odotettiin, eli aika pitkä pätkä istumista. Toki aina lennon jälkeen jalat tuntuu oudolle, ne turpoo ja ne on vähän kipeät ja näin, ja en sinänsä ollut huolissani, mutta sitten mulle tuli semmoinen hassu pohjekipu tuonne yläpohkeeseen, ja minä en suostunut oikein uskomaan, pistin pilates-treenin piikkiin, mutta viikonloppuna, kun se pohjekipu ei ollut vieläkään oikein lähtenyt, niin sitten laitoin Facebookiin tästä ja yllättäen sitten tuttava lääkäri siellä alkoi patistelemaan mua jo heti kovin sanoin lääkäriin ja varasin sitten lääkäriajan heti maanantaille. Ja maanantaina sitten kävin lääkärissä, siellä katsottiin semmoinen fittiarvo ja se oli pikkusen koholla, ei paljon. Mutta lääkäri sitten kutsui mut takaisin ja sitten ultrattiin pohje. Sieltä ei jostain kumman syystä mitään kuitenkaan löytynyt, mutta kun lääkäri katsoi, että se fittiarvo on vähän koholla ja mulla on tämmöisiä riskitekijöitä kuitenkin, tämä pitkä lento täällä taustalla ja vähän oli ollut väsymystäkin, niin sitten se pisti mut Hyvinkään sairaalaan saman tien lähetteen sinne, että hän sanoi, että ei kun nyt saman tien lähet sinne ja meni sitten sairaalaan ja siellä alkoi hoitorumpa, siellä on tietty kaava, minkä mukaan mennään ja lopulta otettiin röntgeni keuhkoista, mutta siitäkään ei löytynyt mitään. Mutta sitten tehtiin varjoainekuvaus ja TT-kuvaus ja sitten se lääkärikin tuli vähän ihmetelleen sinne, että kyllä kuule sieltä kaksi tukosta löytyi molemmin puolin keuhkoja, että kyllä sulla on keuhkoembolia. Ja olin vähän suu auki, että oikeasti, kun mä olin kuitenkin aika hyvä kuntoinen, että mulla ei sinänsä hirveästi oireita edes ollut. Että sitä väsymystä ja sen, että hengästyin selkeästi helpommin, niin semmoista oli, mutta ei mitään pahaa hengenahdistusta tai muuta. No sitten jouduin osastolle. Ja sinne alkoi liottaa. Mä olin vähän siinä ehkä paniikissa, koska mulla sukutaustana on, että mun mummo äidin puolelta on saanut aivoverenvuodon ennen 50, muistaakseni 47-vuotiaana. Eli sit mua vähän pelotti se ääni ja rupesi heti katsoa nyt hyytymistekijöitä, että uskaltaanko minun sitä heparinia, joka liottaa niitä tukoksia niin edes pistämään. Mutta ei sieltä alkutekijöissä mitään pahaa löytynyt, niin sitten rupesi liottaa niitä. Ja sitten osastolla kun olin, niin lääkäri rupesi puhumaan jatkolääkityksistä. Yleensähän annetaan Marevaan tämmönen perheohjauslääke, mutta siinä pitää tämmöistä INR-arvoa seurata ja mä sanon heti, että en jaksa siihen, että mä tiedän, että siinä on tullut uusiakin lääkkeitä, jotka ei ole näin tarkkoja ja helpompia sinänsä seurata, niin pyysin heti nämä uudemmat, vähän kalliimmat lääkkeet itselleni ja lääkäri onneksi tähän suostui. Ja oikeastaan sitten kun palauduin sairaalasta, sitten kuulin vasta näistä farmakogeneettisistä testeistä, että kun on olemassa tämmöisiä niin kuin riskitekijöitä, erityisesti yhdistelmähormonivalmisteissa, mitä käyttää ehkäisyssä. Ja tein sitten tämmöisen testin ja siinä testissä tuli itse asiassa tuloksena myös se, että se Marevan lääkitys ei olisi mulla toiminut. Eli sen puoli oli onnettomuudessa, että olin sitä Marevania vastaan jo heti, koska sen lääkityksen hoitotasapainon saaminen olisi saattanut viedä itse asiassa aika kauan aikaa. Jos mä olisin tiennyt, että tämmöistä farmakogeneettistä testiä mahdollisuutta saada ja katsoa vähän niitä riskejä, erityisesti nyt vaikka näissä ehkäisyvalmisteissa, mitä moni käyttää yhdistelmähormoniehkäisyä, niin olisin kyllä tehnyt, ettei tarvi ottaa turhia riskejä. Mä luin, että se riski saattaa olla jopa 30-kertainen saada niin kuin tukos, jos on tietty geeniperimä ja sitten käyttää tiettyjä yhdistelmähormonivalmisteita.